Get ready with me sinkun kannen kuvauksiin. Mun kansikuvauspäivä alkoi rauhallisesti. Mä join teetä ja sitten sen teen kanssa mä söin aamupalaa ja tein ristikoita. Mä en juonut niitä. Joo, tässä todisteet. Sitten mä aloin kiertää mun hiuksia. Ja ulkona paistui ihanasti aurinko. Ja sit kun mun kierrot oli valmiit, niin mä aloin meikkaa. Jos mä en oo sulle entuudestaan tuttu, niin ihanaa, että sä oot täällä. Tervetuloa. Mun nimi on Aava. Ja meidän bändiltä Koskimaalta on tulossa uusi sinkku ulos. 22.5. Sen nimi on Kynttilöitä ja kukkia. Meiltä on yksi tuplasinkku jo ulkona, joten odotellessa sä voit käydä sen tsekkaamassa, mutta tässä taustalla tosiaan soi se tulevakin sinkku. Can't wait. Mun meikki on nyt valmis, joten me lähdetään kuvaamaan. Moikka!